Mitt liv fylldes av bilderna i grått. Jag var kanske 3 år. Det var de ärftiga husen i Aung, de svarta ögonen hos ikonen i taket i klostret i Fjärrkarelen. I ett fotoalbum, min fars, från kriget. Ordet karere var något som blev som en tyst längtan. En fråga. Jag tittade speciellt länge då mormor i Järknäs pekade ut mot skogsbrynet och sade: Där bor karelarna. Vem var det? Hur såg deras hem ut? Varifrån kom de? Vi besökte dem aldrig, och då vi möttes på vägen eller i svampskogen var alla vardagligt vänliga. Sedan, långt senare, en påsknatt i Hangö ortodoxa kyrka, mötte jag ättlingar till Lojo-karelarna. Bilderna i fotoalbumet hade påverkat mig i alla år. Och en utställning via en visa foton ur svensk krigsalbum och egna målningar som kanske fått sin impuls av hans foton. Jag och Sven diskuterade aldrig kriget. Det var jag som ingenting ville höra. Han gav mig aldrig något hat till det främmande eller det ryska. Elämäni täyttyi kuvista. Ne olivat harmaita. Olin ehkä 3-vuotias. Ne olivat autiotaloja Aunuksella, mustat silmät luostarin katon ikonissa, Vienan Karjalassa, valokuva-albumissa, joka kuului isälle sota-ajalta. Sana Karjala oli jotakin, johon kuului hiljainen kaipaus, kysymys. Katsoin erityisen kauan, kun Kirkniemen mummu osoitti metsän reunaan ja sanoi: tuolla asuvat karjalaiset. Keitä he olivat? Miltä heidän kotonaan näytti? Mistä he tulivat? Me emme koskaan vierailleet heidän luonaan. Ja kun tapasimme heitä tiellä tai sienimetsässä, kaikki olivat arkipäiväisen ystävällisiä. Paljon myöhemmin, eräänä pääsiäisyönä, Hangon ortodoksikirkossa tapasin Lohjan karjalaisten sukulaisia. Kuvat valokuva-albumissa ovat vaikuttaneet minuun kaikki nämä vuodet. Näyttelyssä haluan tuoda esiin kuvia Svenin sota-ajan albumista ja omia maalauksiani, jotka ehkä ovat saaneet vaikutteita hänen valokuvistaan. Minä ja Sven emme koskaan keskustelleet sodasta. Se olin minä, joka ei halunnut kuulla. En koskaan oppinut vierastamaan muukalaisia tai venäläisyyttä.